Olisiko Jere Jukalla selitystä, mitä me täällä tehdään? Me tultiin tänne pikkusen kurvailemaan tommosella Visa Rossi-pyörillä. Visa on järjestänyt tämmöstä pientä tymäpäiväohjelmaa. Mun mielestä aika hieno juttu. Niin, kyllä sateisen päivänäkin voi saada jalat poikki. Te saatte ajaa täällä mun pelillä. Mä sovin sen kaverin kanssa, että mä ajan. Se on ton pahiksen peli ja mä sanoin, että mä ajan sillä ja te voitte täällä pörrää. Tässä on siitä kiva, että tässä sähköstartti tän saa helposti käyntiin. Ja ei tässä mitään, semmonen diili, että jos menee niinku kahvoja tai tämmösiä, ne saatte maksaa, ne ei oo kalliita osia, eikä vaan usko, että niitä menee. Rata kierretään sit vaan yhteen suuntaan, eli katsotaan, se on varmaan, tuossa näkyykin nuo merkit, ettei käänny sitten ympäri. Siis jos ei mun vaihtoehtoja, niin kyllä käytetään tällaisia. Jotenkin liikkuu tätä oma joskus käyttää. Tässä on vähän pienempi mopo. Se voisi ehkä olla. No näyttää. En mä uskalla. Oli ihan iso. Laita se pystyyn, kato, niin jouset tulee alas siitä aika paljon. Eiku istu vaan siksi. Mä pidän pystystä. Okei. Kokeiles nyt jalkaamaan niin alas. Toista on saats pidettyä. Se vähän korkealta näyttääkin. Niin se on. Mutta Kaksi päällä pitää mennä. Joo, ei Kuka lähtee kyytiin? Kyllä sillä pystyt ajaa, mutta sit kun sä lähdet liikkeelle, niin sun pitäis Niin vaan se on niinku... kyllä vaan perseet, kun ei Kyllä vähän sä siinä kaadu. kaadut, ei se mitään. Jos sit sä Pitää ajaa siitä loppuelämän. Jalka sinne. Noit se, kääntele kahvaa sit. Kato, meillä on nyt soundit jo. Joo, kato silleen, että meitsiä ei. Joo. Nyt voit... Joo. Jarrutat sä.